Näin kävi vetämässä katiskalla Petri Ingan suojaa. Nyt sitten katsotaan, miten siinä onnistuu. Anna Puikkonen lievetuoreelta. Päivän toinen siis tänään ja huomenna. Ja näin lähtee Jarva hakemaan tehoja. Sanotaan, kun savu on tarpeeksi mustaa, niin silloin tehot on siellä kohdallaan. Viisi, 79 on Jarmo Ahtelainen, eli se meni pedon mitta. Ja mitä suuret Juha, mitä siellä tapahtuu? Olisikohan valvomiehille tuttu venttiiliasia tässä, siellä saattaa olla jotain pakoventtiilistä palanen lähtenyt. Tai sitten voi olla, että pumpuennakko on pyörähtänyt, niin kyllä pikkuinen tuo savu meni noin ja vähän näyttää tunta tulevan, niin voi olla, että pumpu. Poista. Ja näin lähtee sitten paikan liikkeelle. Toinen, mitä tänään on näin. 50-94 on vedon mitta ja mitä sanot Juha? Lasse Kallinen ensimmäinen kulopetoon, eli tähän kulopin tullaan siinä ja mitä ollaan vedetty tuo kulopuun. Kyllä, eikö tämä heillekin testivetoa tämä, että pitää pysäyttää. Ja nyt mennäänkin tähän kunnon vauhtia. Ja näin hieno tulee myös sieltä huupuun. Paaninen. Matti on mennyt Scania liikkeelle. Ja näin hienosti Bubu ei puhunut Juho siinä turhaan, että hieno oli veto ja samalla myös Savun kone näköjään lähti käyntiin. Tämä oli oikein näyttävä veto sinä ennen Tyrmälän kilpailuja. Ja turve törähtää sen merkistä. Päivän seuraava kulku on tosiaan ja Markku Koponen ja Urku. Käsittely Rimpioja ja kolari korjaa Sailo Koski ja näin päästään liikkeelle. Thank you.
Kari Kivimäki ei tule ollenkaan toisen. Se on myös täysveto, eli full pull. Kaksi kilpailuja käynyt vetämässä ja kaksi full pullia. Kaikki valmista. Siellä on Terminator Jukka Naarno. Tatianalla Bulbullin. Yeah.